Sinut siinä näen mä ihan lähelläin. Niin lämpimänä lasteen oot sä minun hiuksille. Tuuli hiuksillaan, hiekka varpaissaan, silmin heikkuvin, tyttö naapurin, öin valkeisiin, kanssos kauniit niin, kesät kuljettiin. Milloinkaan tullut kertomaan salailtaisin. Meistä haaveilin siitä kuinka jäät mun syli kiihkeää, kun aamu hämärtää. Joskus vietkin talviaamuisin, mietin missä meet. Onko vastanneet vuodet unet niits, minkälainen tie sulle annettiin? Niin kaikki oli kiitävää, ikävä ja riemu, joka hetken värähtää. Mitä toivot, että jää, kun pihan poikki jäljet häviää. Kuuman heinäkuun yössä hehkuen sanoit pakahtuu, mun sydän janoinen. Pelätä ei saa, jos tahtoo milloinkaan onnen saavuttaa. Tyttö naapurin silmin palavin, suureen maailmaan käytkö vieläkin? Kaikki aikanaan, kun turha riisutaan, saitko rakastaa?
kaksikko äänessä seuraavaksi Iskelmän torstai keskipäivässä Terveyden tukipilarit ohjelman maistijat vuorossa jo tänään illalla kello 18 luvassa tunnin mittaisena. Ja mä pikkasen tässä nyt jännittää. Tuossa koelaulut vedin tuoreelle Idols-tuomarille Sami Pitkämällä tunti takaperin. Mitä mies sanoi, niin sen voit käydä kuuntelemassa sun blogista osoitteesta iskelma.fi. Siellä myöskin sulla on mahdollisuus ratkaista se, että lähdetkö koelauluihin. En ole koskaan ollut Idolsin koelauluissa mukana. Olen monta kertaa miettinyt, että olisiko ihana mennä, mutta en ole vaan uskaltanut. Nyt mulla on semmoinen olo, että nyt voisi jopa uskaltautua kokeilemaan ja ottamaan sen kokemuksena ja haasteena, koska minussa sisällä asuu rokkitähti. Mutta sinä ratkaiset tämän iskelma.fi osoitteesta löytyy Satu Kotosen blogi. Käy vastaamassa. Please, katsotaan huomenna keskipäivässä mikä on tilanne. Terveyden tukipilarit. Paula Heinonen ja Juha Vuorinen. Kaikki roskatuotteet pois sieltä kotolta, koska kun ei ole silmiä edessä, niin roskatus syntyy. Ja sitten minä sanoin siellä loppuun, että hei, jätä vaikka kaikki 4 tuotteet alkuun pois. Sä saat siinä semmoisen startin. Sä voit ottaa oikein gluteenittomia viljoissa alkuun, mutta sä voit jättää nekin pois. Kun sä haluat selvästi se, että sä saat tämmöisen startin, että se elämäntapa varmasti muuttuu. Ja sitten kun sä oot ollut pyöreä ja nyt vielä pyöreämpi, niin sä pääset semmoisen vauhtiin siinä. No, mitä sä sitten oikein söisit? Niin hyvää valkuaista joka aterialla. Eli ota sinne lihaa, kalaa, kananmunaa ja kalkkunaa, varsinkin sitä kalaa ja maustamattomia hapanmaitotuotteita, pähkinöitä, siemeniä, avokadoa ja paljon vihanneksia. No ei kukaan halua syödä niitä sellaisena. Ihan mä voin kuvitella, että nyt on marraskuun taistelu, joo, syö porkkanaa ja lanttua ja naurista. Ei sellaisena. Mutta sitten kun sä teetkin niin, että sä teet vaikka vokkaat ne tai laitat uunivihanneksia, sä voit ihan vaan pilkkoa porkkanat, punajuurit ja palsternakat ja muut. Ja laittaa sitten kylmäpuristettu öljyä ja laittaa ihania Provençaan mausteita, mitä tahansa löytyy sattumat kaavista tai öljyä tai öljyä, pippuria ja suolaa rääsää vaan 45 minuuttia, 175 celsiusta, niin sieltä tulee kyllä ihana, että sillä aikaa sä paistat vaan kalan ja niin poispäin. Sä saat näin helposti. Mulla on vielä uunissa tämmönen höyrytoiminto, niin ai että kuule. Ai varmaan aivan ihan. Silloin se on jännä homma, että mä kyllä tykkään myöskin näistä niin kuin ihan normaali uunissa painitusta juureskuutiosta. Niissä on oma saunissa, mutta sitten jos sen tekee sillä höyryttämällä, siitä tulee vähän erilainen. Ja ehkä se, mikä siinä on ero, niin värit säilyy. Ihan varmasti. Joo. Mutta onko se kuitenkin sitten, kun se on höyrytetty, ne on kuitenkin vielä sellaisia rapeita, napsakoita, vai onko ne enemmän pehmeitä? Ne on pehmeitä. Joo, siinä on just se ero. On. Aivan että jos sen haluaa sen rapeen, niin silloin se kyllä pitää olla sitten höyryt pois sieltä. Joo. Eli toikin on hyvä. Eli sitten niitä voi myös, kun monilla ei ole tämmöistä höyrytoimintoa, mullakaan ole siinä uunissa sitä, mutta se voi tehdä sitten ihan kattilassa höyryttämällä, että laittaa, jos on tämmöinen höyrykattila, sekin on helppo. Mutta jos se ei ole, niin se voi laittaa vaikka tommoseen pieneen määrään vettä, tai sitten ihan sano mitä tämä nyt on, tää siivillä. Joo, juuri näin. Hirveän helppoa, ei tarvitse mitään hienoja juttuja ostaa. Joo, siis semmoinen uuni, se on semmoinen vuoka, mikä on 2-kerroksinen, siinä on niinku ritillä päällä, siinä alle vettä. Ja nää toimii ihan samalta, täysin samalta. Eli se on helppo tehdä. No sitten tee keittoja, salaatteja, sitten nämä marjat, sä saat syötyä sillä, että sä otat joko sellaisenaan, teet pirtelöitä, niistä syöt maustamattoman jogurtin kanssa, esimerkiksi tämmöinen luomu tai kermanen paksu kreikkalainen jogurtti. Laita sinne siemeniä ja pähkinöitä joukkoon ja jos saat persumakeelle, mitä tossa ei tule hirveästi ilmi, niin esimerkiksi kotimaista hunajaa tilkka. Musta se on aivan ihanaa, ettei jogurttien maustamisessa. Aivan ihanan makusta. Mä muuten söin, pitää kertoa, olin kreikkalaisessa ravintolassa Suomessa. Ja siellä oli ihan mieletön jälkiruoka. Mä oon joskus tainnut kertoa, se oli just semmoista oikein siis niin paksua se jogurtti. Että siitä oli pystytty tekemään semmoinen niin pieni vuori siihen lautaselle. Ja sitten sen päältä valu tämmöistä vähän niin kuin voisi ajatella tämmöinen tulivuori, niin hunajaa. Ja sitten siihen päälle oli heitetty vinersiä. Mä arvasin, että siinä on pähkinärouhe. Mä ajattelin heti, kun tuli joku mandelirouhe. Joo, se oli ihan mieletön. Terveyden tukipilarit. Yhteistyössä Biofiilus tuoteperhe. 5 vahvaa jäsentä lisäämässä vastustuskykyäsi. Alkava pimeä vuoden aika saattaa vaikuttaa ryhtiin ei-toivotulla tavalla. Älä kumartele turhia, vaan hae lisää virtaa. Hannu Aholaita, Iskelmän iltapäivät ja suomalaiset kylpylät. Hyvä resepti. Testaa minkälainen kylpyläloma sopisi juuri sinulle. Iskelma.fi. Ja voita
Sinullahan saattaa olla kuivat silmät. Melkein joka toisella meistä on joskus kuivat silmät. Oireita voivat olla myös polttelu, kuivuuden tunneet tai väsyneet silmät. Hyviä vinkkejä saat www.kuivatsilmat.net-sivulta. Kuivien silmien oireenmukaiseen hoitoon tarkoitetut kostuttavat silmälääkkeet, Oculak povidonitipat ja Viscotear Scarbomeeri-geeli. Apteekista ilman reseptiä. Tutustu huolella pakkausselosteeseen ja annostusohjeeseen. Jos oireet jatkuvat, ota yhteys lääkäriin. Markkinoija Novartis Finland Oy. Kylpylähotelli Mesikämmen on ihanteellinen kohde, kun suunnittelet tilaisuutta isommalle ryhmälle. Majoitustilaa yli 200 hengelle, muunneltavat ravintolat ja kokoustilat, kylpyläpalvelut ja mittava ohjeisvoimatarjonta sekä eläinpuisto luontopalveluineen. Takaamme onnistuneen tapahtuman ja persoonalliset puitteet. Tarkemmat tiedot ja asiakkaiden kokemukset osoitteessa ostakokohotelli.fi. Yksityinen Hotelli Mesikämmen. Mikä on sellainen taruolento? Sillä on pitkät kulmahampaat ja Dracula on sellainen. Siis mitä sä selität? Muistatko TV-ohjelman, jossa herra X ja neiti A pääsevät matkalle? Tää alkaa ole ihan crazy. Arvoisa puolisoni, se on tarkoituskin. Tämä on Crazy Alias! Siis kertakaikkisen hullun hauska sanasellityspeli, aivan kuten Nero Alias ja Partio Alias. Nää on ihan pakko saada kaikki! No ilman muuta. Lisää innostavia pelejä. Taktik.net. Tämän vuoden tammikuukaudet. Marko Mouksen. Suikarilla. Sydänten tango. Albumit nyt kaupoissa. Valitut palat on hyvän tuulen vehti, jonka parissa lähes 600 000 suomalaista viihtyy kuukausittain. Seuraava Valitut palat ilmestyy 30. marraskuuta. Lehden mukana saat valitut jouluvinkit liitteen, joka sisältää upeita etuja sekä mahtavan jouluarvon. Valitut palat. Lehti, josta jää hyvä mieli. Joulun paras idea on ostaa kaikki lahjat törkeän halvalla. Miltä kuulostaa vaikka MP4-soitin isolla kosketusnäytöllä 1990? Kuulit oikein. Musaa ja videoita toistava MP4-soitin alle 20. Klikkaa halvathinnat.fi ja kääri lahjat pakettiin. Ei stressiä, nopeat toimitukset ja tietenkin pääset